Noniin. Pelaajakortti 1. Eetu. Kauden tavoite. Tavoitteena on joukkueena nostaa ykkösdivaria ainakin tässä kevätkaudella ja sitten itsellä on tavoitteena olla joukkueen johtavia pelaajia. Musatoive koppi. Duhasta. Miksi Komeet? No, Komeet on mielestäni hyvä seura ja sitten oli iso roolia tarjolla, niin ajattelin tulla tänne. Miltä Komeetat B 2017 vaikuttaa tällä hetkellä? Mun mielestä vaikuttaa tosi hyvältä, että ollaan pelattu hyviä reenipelejä ja paljon hyviä pelaajia ja joo. Kuka on joukkueen hauskin pelaaja? Maachi. Missä Komeetat on syksyllä 2017? SM-sarjassa. Oma tavoite kauden jälkeen? Kauden jälkeen tavoitteena on olla vähän isommissa ympyröissä. Hyvä. Kiitos. Kiitos.